Parsunin tehdas on vuodesta 2002 tehnyt perämoottoreita ja 2006 lähtien niitä on tuotu Suomeen sitten näitä moottoreita. Onko se millainen skaala? Meillä on pieni malli on tää 2,6 hevosvoimainen ja sitten suurin tällä hetkellä oleva on 25 hevosvoimaa. Myydäänkö ne aina erikseen vai myydään yhdessä niin kuin valmiina veneiden kanssa? Näitä myydään näpsäveneiden kanssa tällä hetkellä, mutta suurin osa, että me ollaan maahantuoja, että meillä on 40 jälleenmyyjää ympäri Suomea, jotka sitten myy näitä ympäriinsä. Ja huoltoja on saman verran suurin piirtein. On ennakkoluuloja paljon, mutta se rupeaa pikkuhiljaa haihtumaan, kun näitä on sen verran jo markkinoille tullut tänne Suomeenkin. Että niitä on pikkuhiljaa hävinnyt se maine siitä ja me myönnetään 3 vuoden täystakuu näille moottoreille. Kiinassahan on suurin osa moottoreiden valmistajista tulee osia Kiinasta sitten ja sehän on suurin on siinä laadunvalvonnassa sitten oikeastaan se, että mitenkä ne toimii ja kaikki, että varaosat on meidän yrityksen kautta kaikki ja toimii sillä tavalla. Skaalaa luultavastikin tulee vähän isompia moottoreita tässä nyt muutaman vuoden sisällä sitten, että saadaan vähän laajennettua vielä isompiin moottoreihin. Tällä hetkellä 25 hevosvoimaa on suuri.